moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään on 5. päivä kesäkuuta ja keskiviikko. Ja mä ajattelin, että mä kuvailisin nytten vähän taas uutta videoa. Voi olla, että tulee useammalta päivältä taas koostetta, katsotaan. Mutta jossain vaiheessa keväällä pyydettiin, että mä tekisin semmoisen puutarhan esittelyvideon. Niin mä ajattelin, että mä nyt teen jonkinmoisen, että käydään läpi te järjestyksessä, mitä kaikkea täällä on. Tämä meidän puutarha ei ole mikään tip-top viimeisen päälle, mutta tämä on tällainen ihan tavallinen piha, niin mä nyt näytän, että mitä kaikkea täältä löytyy. Eli tuonne pihaan kun mennään, niin meillä on tässä portti ja sitten tuolla toinen portti. Ja tässä on tällaista puskaa, mikä on päässyt vähän villiintyä, mutta kun siinä on toi tommonen aita, mikä menee pihan ympäri, että Roomeo ei pääse sieltä pois, niin sen takia ei ole oikein viittinyt leikata sillä oksaleikkurilla, vai miksi sitä kutsutaan, oksasaha, joku semmonen. Että sitten täytyisi purkaa siitä se aita siksi aikaa pois, kun leikkaa tuota puskaa, mutta ei ole viittinyt alkaa tekemään sitä. Joten se on nyt tommonen. Sitten toinen asia myöskin, mä en tiedä, onko jotain orapihlaja-aitaa, että siinä on tuollaisia jäätäviä piikkejä. Niin sitten, kun sitä leikkaa, niin niitä piikkejä tippuilee tuohon, niin sitten täytyy siivota ja haravoida tosi tarkkaan, ettei ne mene Roomeon tassuihin ne piikit tai patunkaan. Eli meidän pihan läpi menee tälleen tie, tuolla asuu naapureita ja sitten myös tuolla asuu naapuri. Ja meidän tontin raja menee oikeastaan tuon naapurin rakennuksen seinää pitkin tonne. Ja sitten tuo rakennus kuuluu meille, se on tuommoinen ulkorakennus. Ja sitten tässä on meidän puolta, missä on puut ja toi asuntovaunu. Ja sitten tuolla on vielä autotalli. Ja sitten autotallista vähän tonne päin, niin sitten menee raja tuolta ympäri. Niin tästä menee tosiaankin tää autotie, niin sen takia toi puoli on aidattu. Että sitten saa pitää siinä Roomeokin vapaana, kun laittaa nuo portit kiinni. Ei tästä nyt ihan kauheasti kulje autoja, mutta kuitenkin päivittäin noin naapurit kulkee tästä. Lähetäänpä kattoon sitten tänne niin sanotusti talon pihan puolelle. Eli tästä portista sisälle. Ja tässä on nyt molemmin puolin tällaiset kukkapenkit, mihin mä laitoin tuota petuniaa. Ja sitten tuolla päissä on tuollaista monivuotista kukkasta. Ja sitten noissa padoissa on orvokkeja ja toi amppeli. Tuolla on tuollainen pieni penkki, missä mulla on ollut usein kanssa kaikkia kukkasia. Mulla olisi vielä niitä mun omia taimia tuolla, mitä pitäisi alkaa laittaa isompiin ruukkuihin, niin en tiedä, jos niitä laittaisi tohon. Tässä kasvaa tällainen puska, mä en edes tiedä, mikä puska tää on. Ja sitten on tuollaiset ulkovalot, että saa talvella sitten valoa tänne. Tuolla on toinen. Ja tässä on tosiaan sitten terassi. Mä laitoin tähän terassin portaalle noi neilikat. Ja sitten tuolla on noita orvokeita ja tuolla on toi polkupyöräjuttu. Edelleenkin tää terassi on siivoamatta tältä keväältä. Että täytyisi, en tiedä pitäisikö oikein jollakin painepesurilla päästää nämä kaikki, kun tuolla on tullut kaikkea likaa niin paljon tonne. Näiden pehmusteitakaan ei ole vielä edes tuotu ulos, kun nämä pitäisi ensin pestä. Sitten on grilli, sitten vielä tollanen tuoli ja sitten toi on semmonen, missä voi säilyttää kaikkea. Ja siellä on sitten päällä tuo patu on tuolla. Mut joo. Tässä on tällaista hengailutilaa, mistä mä haaveilen, että joskus sais tähän vielä paljun tai jonkun uima-altaan tai jonkun palju, ois kyllä kiva, että pääsis tästä terassilta suoraan tohon. Ja sit mä oon haaveillut myöskin, tai ollaan Jussin kanssa puhuttu, että jos tähän sais tehtyä vielä yhden oven, niin tästä pääsis suoraan sit vähän niinku pesuhuoneelle ja sit siitä voisi tulla paljuun. Mut se on semmonen, et ehkä joskus. Tässä on tosiaan kaksi kuistia tässä talossa. Tässä on ennen ollut kuulemma joskus kolmaskin tuossa keskellä. Niin sillä mä mietin, että siihen voisi hyvin tehdä oven kyllä. Ei tuommoista kuistia, vaan ihan vaan ovi, että pääsee kulkemaan. Tän kuusen juurella on tuolla vuorikilpeä kasvaa vähän sen. Sille en ole tehnyt oikeastaan mitään, että se on ollut siellä. Samaten tuossa kasvaa vuorikilpeä. Siellä on vähän rikkaruohojakin. En ole kitkenyt yhtään tänä keväänä. Sitten meillä on tuollainen mattoteline, mihin saa tuulettua ja kuivuun kaikkea. Se vähän vaihtelee paikkaansa aina, mutta nyt se on tossa. Ja sitten
täällä on kaikkia näitä muita. Eli me ollaan nyt tämän toisen portin kohdalla, mistä menee tuolle toiselle kuistille ovi. Ja tää menee sitten pannuhuoneeseen tuonne vintille tää puoli. Mutta tässä on heti sitten tästä portista oikealle niin mansikkapenkkejä ja mustikkapenkki. Eli tässä on nyt näissä kolmessa on mansikkaa ja tuolla on ruohosipuli tuolla nurkassa. Ja sitten tässä on mustikkapensaat. Ja tuossa sivulla on vähän tuollaista epämääräistä kukkapenkkiä, mikä kasvaa nyt jotakin luultavasti rikkaruohoa tällä hetkellä. Sille täytyisi jotain tehdä vielä kans. Sitten tuossa on kaivo, mistä saadaan otettua omasta kaivosta kasteluvettä ja autonpesuvettä ja muuta. Tässä oli omenapuu silloin, kun mä oon tänne muuttanut, mutta se kaadettiin. Se oli niin huonossa kunnossa jo. Niin mä oon pitänyt tässä joka kesä sitten jotakin kukkaruukkua aina. Nyt siinä on noin, mitä mä itse kylvin, niin katsotaan kasvaako niistä kukkasia vai kuinka noitten taimien käy. Ja täällä päädyssä tosiaan sitten on lisää mansikkaa vielä. 4 penkkiä. Eli meillä on niinkö 7 penkkiä mansikkaa yhteensä. Jussi laski, että noita on yli 80 tuollaista mansikkapuskaa. Kohta on kova kerääminen niistä, kun alkaa tulemaan mansikoit. Ja tää tämmönen peltirakennus tai mikä onkaan, niin se on vähän niinkö varastona kanssa. Tuosta on tarkoitus tehdä semmoinen kastelujärjestelmä, mutta se on edelleen vaiheessa. Ja täällä talon päädyssä on vähän tällaista avarampaa. Täällä on tosiaan kasvihuone ja sitten nämä kasvimaat, mitä mä oonkin kuvaillut kyllä tässä, kun on laitettu kaikkea kasvaa, mutta mä ajattelin, että hahmottaa ehkä paremmin, kun käydään tälleen koko piha läpi. Mä voisin kyllä näyttää vähän sen, että missä vaiheessa nuo kaikki kasvatukset tuolla on myöskin. Katsotaanpa. Mansikat tosiaan kukkii ja niissä on raakileitakin jo aika paljon. Entäs sitten täällä? Tomaatit on kasvanut aika korkeiksi ja isoiksi ja kukkii kovasti. Mutta ei ole vielä raakileita. Mä kävin eilen mummulla, niin mä katsoin, että siellä oli jo tomaateissa raakileita. Paprikat näyttää pitolta. Ne ei vielä kuki. Vesimelooni kukkii ja täällä on paljon tuollaisia pieniä alkuja, esim. Tuolla. Ja jossain mä just kattelin, että oli toinenkin alku, mutta en tiedä nyt missä. Oli niitä useampi. Mä laskin yksi päivä, että oli varmaan 5 tuommoista pientä alkua ainakin. Täältä päin näyttää tosiaankin tältä. Sitten täällä meidän talon takana on kans meidän tonttia tämmönen suikale. Ja sitten toi pelto kuuluukin naapurille. Ja sitten tuolla on rivitalo, missä on useiden eri omistajien asuntoja. Ja tuolla on vanha koulu ihan lähellä. Että tässä on kyllä minkä paljon naapureita lähellä. Ja me on oikeastaan aidattu tää piha tälleen justiinsa. Että sitten Roomi osaa kiertää taloa, niin kuin nyt se tulee tuolta justiinsa. Kiersikö se taloa vähän? Täällä on tosiaan herneet lähtenyt kasvamaan. Suunnilleen tätä koko luokkaa. Noi kaalit on peitelty, kun joku oli kirjoittanut sinne kommentteihin, että jotakin ötököitä vastaan kannattaisi suojata harsolla. En tiedä, onko se myöhäistä jo tässä kohtaa, mutta kokeillaan nytte. Ja maissit on kasvanut ihan kivasti. Ja sitten myöskin peruna on lähtenyt muutamasta kohtaa täältä kasvamaan. Mutta täälläkin on tosiaan tätä rikkaruohoa, mitä tarvitsisi kitkeä kans, kunhan vaan ehtisi. Ja auringon kukkaset on täällä komeessa rivissä. Kasvaa jo. Sitten kurkut. Eli avomaan kurkkuja, niin täällä on kanssa pieniä alkuja jo. Että kyllä kohta pitäisi tulla jo kurkkua. Toi on paha, kun tätä elämänlankaa kasvaa kaikkialle, niin se tappaa kaikki muut kasvit. Oho, tossa on jo vähän isompi pikkukurkku. Tuossa. Näkyyköhän?
Joo. Ja kesäkurpitsat on täällä. Sitten täällä nurkassa vielä raparperi kasvaa. Ja joo. Tästä jos lähdetään kiertämään tätä taloa ympäri. Tähän laitettiin noi kirsikkapuskat, mitä se Jussi toi sieltä sen asunnolta. Niin tässä on ne. Sitten tänne me laitettiin niitä tuijia. Niin täällä on nää tossa ja tossa. On nää neljä tuijaa, mitkä saatiin mun vanhemmilta. Ja sit tuolla päässä on vielä noi tuijat, mitkä ostettiin. Ja sit täällä on myöskin toi omenapuu, lipputanko ja sitten tuolla kannonnokassa kukkasia. Nyt mä oon täällä ihan toisessa päässä, niin tässä on tosiaan ne tuijat ja omenapuu, kukkasia tossa ja tuolla on portti, mistä tullaan sitten meille sisälle. Kohta ollaan kierretty koko talo. Täällä orvokit rehottaa ja talvella tässä on sitten ollut se jouluporo valosysteemi. Täältä tullaan tänne portille taas, mistä aloitettiin tää kierros. Sellainen oli tämä piha. Tänään on viileämpi päivä pitkästä aikaa. Näytti jotenkin 11 astetta vaan nyt, kun sataa vettä. Joten me lähdetään Roomeonkaan nyt lenkille. Kauheasti ei sada tällä hetkellä, mutta vähän sen tihuttaa. Mutta se ei haittaa, mulla on sadetakki ja Roomeo ei haittaa. Mutta pitkästä aikaa voidaan mennä kävelylle. Silleen, että ei ole ihan hirveän kuuma. Mä oon aika vähän nyt lenkkeilty, koska on ollut niin kovaa hellettä, niin mä en oo viittinyt Roomeo lähteä viemään, että ollaan oltu vaan tässä pihassa ja pihahommia tehty, niin Roomeo on saanut tässä ulkoilla sitten oman jaksamisen mukaan. Mut nyt päästään vähän sen kävelylle. Kello on nyt jo 4:30. Me tultiin mummulle vähän aikaa sitten. Mä oon koko päivän sitä lenkkiä lukuun ottamatta istunut vaan tietokoneella ja tehnyt hommia. Niin tultiin nyt vähän tänne ulkoilemaan. Mä haluan vähän sen kuvata nyt tätä alppiruusua, koska tää on niin komea, kun se kukkii nyt ihan täysillä. Tuntuu, että kaikki kyllä kukkii tänä vuonna paljon nopeammin mitä yleensä. Juhannusruusut kukkii. Ja vielä on kuitenkin aikaa juhannukseenkin. Ja tääkin näin komeasti. Tää on kyllä upea. Vähän märkää, kun tänään sato tosiaan, mutta nyt ei enää sada. Ja taivas on kirkastunut aika hyvin. Nyt ulkoillaan vähän sen sitten Tipsu ja Roomeon kanssa. Niin, ulkoillaanko me vähän? Tuolla on tuolla katon rajassa tämän rakennuksen tuon ikkunan vieressä tuolla niin linnunpesä. Kätevästi tuonne hirrennokkaan tehty ja katoksessa niin ei kastu. Aina välillä näkee, kun sinne lentää lintu tai pois. Mut nyt tietenkään ei sitten, kun mä kuvaan.
Ja sitten tuolta kolosta mä näin yksi päivä, kun tuli kanssa lintu. Moikka! Nyt on taas se seuraava päivä, eli perjantai. Ja eilen, kun tultiin sieltä mummulta, niin sitten katseltiin vaan farmia illalla tuossa ja muuta. Et ei oikein tehty mitään ihmeempää, niin mä en sitten kuvailu eilen enempää. Tänään mulla olisi tarkoituksena tehdä noita häävideoita, mitä mä olin kuvaamassa viime viikonloppuna, niin jatkaa sitä editointia, mulla on edelleen kesken se. Mutta mä ajattelin, että mä lähtisin nyt käymään Roomeon kanssa vähän sen kävelyllä tässä välissä, koska mä katsoin säätiedotusta, että iltapäivällä pitäisi taas sataa ja ukkostaa. Ja Roomeo pelkää ukkosta, niin olisi kiva mennä nyt ennen kuin alkaa ukkostamaan. Mä mietin, kun mulla oli tullut yhteen videon taas pyyntöä, että toivottiin vähän sen monipuolisempaa sisältöä, mutta tällä hetkellä mun elämä on aika kiireistä noiden töiden kanssa, ja sit noi puutarhahommat vie joka päivä, kun tuolla kastelee ja lannottaa ja kitkee, ja istutuksia on ollut paljon ja muuta, niin ne vie tosi paljon aikaa tällä hetkellä, niin mulle ei yksinkertaisesti riitä tällä hetkellä aika tehdä kauheasti mitään muuta. Tämä sisältö on siis sitä mun normaalia elämää, että mitä mä teen, ja tällä hetkellä se on töitä ja puutarhahommia hyvin paljon. Talvella se on taas sitten enemmän sisällä oloa kuin ulkona on pimeätä, mutta mä oon koko talve odottanut, että pääsee tuonne pihalle noihin puutarhahommia, pääsee niitä kuvailemaan, niin niitä nyt on tulossa sitten. Ja kyllä nyt varmasti jotain muutakin, mitä tässä kesällä touhutaan, niin aina välillä tulee, mutta sitten kun mulla on aikaa ja sitten kun tehdään jotain muuta, että niin kauan kuin tämä ei ole mun päätyötä tähän YouTube, niin mun ei ole mahdollista panostaa pelkästään siihen, että mä yrittäisin tehdä monipuolista sisältöä, vaan mä kuvaan sitä, mitä mun arki nyt sattuu olemaan. Tämä on nyt tällaista tämä elämän vaihe ja tämä vuoden aika. Kyllä mä todellakin haluaisin pystyä panostamaan enemmän näihin ja tehdä enemmän videoita ja niin kuin suunnitella enemmän erilaista sisältöä ja muuta, mutta ei vaan niin kuin riitä aika tällä hetkellä. Mutta mä ajattelin, että mä voisin näyttää vähän sen tällä videolla meidän asuntovaunua esimerkiksi. Ollaan suunniteltu, että käytäisiin katsastaan se, koska sehän on seissyt useamman vuoden, niin että laittaisi sitä vähän sen kuntoon ja katsastaisi se ja ottaisi liikennevakuutukset ja muut, että saisi ottaa sen käyttöön kanssa, niin se olisi ihan mukavaa vaihtelua, jos pääsisi vaikka johonkin reissuun silläkin menemään. Mulla on tosiaan niiden häävideoiden editointi vielä kesken. Mä teen tosiaan sen yhden semmoisen pitkän videon ja sitten muutaman lyhyemmän videon sen pohjalta. Ja niitä matskuja on niin paljon, että siinä läpikäymisessä on mennyt oikeasti tosi kauan. Niitä on monta tuntia materiaalia. Sitten tietty kaikkiin eri klippeihin, mitä käyttää, niin pitää käydä suoristaa, jos on ollut kamera vinossa, ja värisäädöt ja valosäädöt ja ääni käsitellä ja kaikki, etsiä hyvät musiikit sinne ja muuta, niin on niin paljon kaikkea, mitä välttämättä ei ajatella, mitä videon tekemiseen niin kuin menee aikaa ja et mitä kaikkea siinä pitää huomioida ja tehdä ennen kuin se video on valmis. Kello on nytten jo 5. Mä oon aika lailla koko päivän taas istunut koneella, jos ei sitä lenkkiä lasketa, minkä mä välillä kävin Roomeon kanssa. Ja sain aika hyvin editoitua häävideoa taas eteenpäin. Mulla on se kirkon osuus nyt tehtynä. Ja sekin on tosiaan 5 kameran matskuista sitten koitin tehdä sen kasaan niin, että vaihtelee. Ja kun itse asiassa mulla oli 3 kameraa kirkolla oli 2 kameraa ja sitten ennen kirkkoa ja kirkon jälkeen mä käytin vielä drone-pätkiä, eli periaatteessa 6 eri kameran kuvakulmia koitin käyttää tuossa niin hyväksi, niin siinä on mennyt aika kauan aikaa, että mä oon saanut haettua aina sitten esim. Sellaiset kohdat, missä se pappi puhuu, niin jos tulee eri kuvakulmasta, koska mä käytin vaan sitten sitä ääntä taas, minkä se lähetti mulle sieltä kirkosta, että se on suoraan sieltä niiden mikeistä ja äänipöydästä, niin että mä sain sitten ne kuvat täsmään siihen ääneen. Niin kuin lipsyynkat paikallensa, niin siinä kesti aika kauan. Ja sitten aina kun käytti eri kameran kuvakulmaa, niin sitten piti hakea aina uudestaan. Joten nyt mulla on toi kirkko-osuus tehty, mikä oli varmaan haastavin tässä. Siihen mulla on mennyt oikeastaan 2 kokonaista työpäivää nyt. Täytyy vielä katsoa vähän niitä värisäätöjä ja muuta, mutta niin kun leikkaukset on tehty nyt, niin se on jo voiton puolella.
mutta joo, me lähdetään nyt käymään kaupassa. Katsotaan, jos mä näyttäisin sit vaikka vähän sen asuntovaunua tai huomenna tai jotakin, koska alkaa olla jääkaappi tyhjänä, niin pitää käydä kaupassa. Sitten poiketaan mun vanhempien tykönä, kun Jussin pitää jotakin akkua viedä sinne vissiinkin, tai jotain, en mä tiedä. Kuitenkin sillä oli jotain asiaa sinne, niin poiketaan. Ja semmoista. Katsotaan, mitä kaikkea nyt tehdään, mutta lähdetään nyt sinne kauppaan. Nyt me ollaan kotiin selvitty, oltiin siinä mun vanhempien tykönä ensin, ja ne oli just alkamassa grillaan, niin saatiin siinä kanssa vähän ruokaa, ja sit juotiin kahvit vielä päälle. Ja sit käytiin kaupassa äsken, niin mä ajattelin, että mä näytän nyt nopeasti, mitä ostettiin. Ei mitään kauhean isoja ostoksia, mutta vähän sen täydennystä. Joten, täältä lähtee kuiva-ainekaappiin pari pussia makaronia. Sitten täällä on ylikypsää kinkkua. Sitten maitoa. 5 litraa tätä maitoa. Ja sitten mä otin 2 litraa tätä vaaleata maitoa, mistä mä tykkään. Sitten on yksi tämmönen juusto. Sitten 4 tällaista koiran ateriaa. Sitten leipää. Mä otin nyt 2 tällaista, kun oli tarjouksessa tätä kuiturikas kauraa, mitä mä syön joka tapauksessa, niin ajattelin, että mä laitan pakkaseen toisen leivän. Jussi otti tällaisia juustosämpylöitä. Täällä on vielä 2 makaronipussia lisää. Mä en edes ehdi huomata, kun se Jussi aina ottaa näitä kärryjä tuonne kaappiin, jemma. Hyvä, että niitä on. Siinä oli kaikki ostokset, kuulkaa. Ei ollut mitkään isot ostokset, mutta meillä on tuolla kanaa ja jauhelihaa pakastimessa, niin mä ajattelin, että mä tekisin nyt taas kanaa ja riisiä ehkä huomenna. Ja sitten ajattelin tehdä ihan pakastevihanneksi ja sen kanssa lisukkeeksi. Odotellaan, että saa tuolta omalta maalta noita kurkkuja ja tomaatteja kohta. Ja meillä on vielä jääkaapissa kyllä kurkkua ja paprikaa ainakin tuolla, niin niitä saa leivän päälle. Mutta tämmöiset ostokset. Nyt kyllä, kun on mennyt niin paljon vaan työjutuissa ja noissa ulkohommissa aikaa, niin täällä sisällä on jäänyt vähän sen kaikki hommat tekemättä ja mua ei edes niinkö kiinnosta yhtään mikään siivoaminen tai tiskaaminen tai pyykinpesu. Että tekee sen verran, mitä on pakko. Että silleen, että pystyy olemaan niin semmoista pientä perussiivousta välillä. Mutta vähän on kyllä jäänyt tosiaan. Sen takia mä en ehkä tykkää täällä sisällä edes kauheasti nyt kuvailla mitään, koska tuntuu, että kaikki on vaan ihan sekaisin hujahajan tavarat, mutta ihan tarpeeksi on nyt, että mä hoidan noi työjutut ja ruoanlaittoa ja tiskit ja pyykkiä aina tarvittaessa ja sitten pihahommat, mihin menee joka päivä. Nytkin pitäisi lähteä tuonne lannoittaa noita kasvihuoneen kasveja. Tänään kyllä sato vähän se, että muuten ei tarvitse varmaan ulkoa kastella, mutta ne, mitkä on kasvihuoneessa, niin täytyisi lannoittaa. Kello on 7:30 illalla nytte. Tällähän alkoi sataa välittömästi sillä välin, kun mä vaihdoin vaatteet, mutta käydään kurkkaamassa vähän sen täällä vaunussa. Päästiin sisälle. Että minkä näköistä täällä on. Olen mä joskus ennenkin kyllä kuvannut tätä tänne videolle, mutta en hetkeä. Tuonne perälle ei voi nyt mennä. Jussi sanoi, että tämä kippaa pystyy, jos mä menen tuonne perälle, kun siellä ei ole nyt niitä tukijuttuja paikallansa, niin täytyy tästä uvelta nyt katsella vaan. Mutta justiinsa Jussi testasi akkua, että toimi. Valot tuli päälle ja kaikki. Täällä on mikroa ja keittolevyt löytyy, lavuaari, joku CD-soitin. Tässä on ilmeisesti ollut joskus telkkarikin ja kaappeja tuolla. Ja sitten tuolla on sänky ja toi vessasysteemi on vähän sen vaiheessa, tossa ei ole ove ollenkaan tällä hetkellä. Olisi kyllä kiva päästä tällä joskus reissuun. Vissiinkin jotain polttimoita pitää vaihtaa ja sitten Jussi sanoi, että sen pitää katsoa vielä jarrut ennen kuin menee katsastaa. Tekisikö Roomeonkin mieli tulla tänne? Voit sä tulla? No niin, tuliko säkin tänne vähän se? Joo.
Rampukin halusi tulla vähän katsomaan. Niin. Voi että, kun siellä alkoi nyt heti sataa, kun mun piti mennä kantaa vettä tonne kasvihuoneeseen. Mä tosiaan aamulla kastelin osan sillä lannoitevedellä kasvihuoneesta, mutta en sitten kaikkia vielä silloin, kun osa oli aika kosteita. Niin mä ajattelin, että mä nyt illalla menisin sitten loput vielä kasteleen sillä lannoitusvedellä. Vähän täällä täytyisi tietty siivota kanssa, että jos lähtisi tällä johonkin, koska ei ole tänä keväänä vielä tehty mitään siivousta tänne. Vähän on roskaa tuolla. Viimeksi viime kesänä siivottu. Näyttäisi siltä, että meillä tulee paljon mansikoita. On meidän tosi paljon alkuja tai tommosia raakileitoja tulossa. Ja tähän puskaan näyttäisi, että tulee paljon mustikoita. Tuolla on tuolla aika ylhäällä tuossa kuusessa harakan pesä. Ja sitten aina välillä, kun mä oon syöttänyt Roomeota sulkona, niin jos Roomeo ei ole syönyt kaikkia niitä raksuja, niin ne harakat on käynyt tuosta sieppaamassa ne ja vienyt tuonne poikasille. Mä oon nyt kuvaillut tähän jo niin monena päivänä aina sieltä täältä jotakin klippejä, niin mä luulen, että mä alan nyt lopettelemaan tätä videoa. Mut kiitos tosi paljon, kun katsoit tän. Jos tykkäsit, niin laita peukkuja. Ja olisin tosi kiitollinen, jos tilaisit myöskin mun kanavan. Nähdään taas sit seuraavalla videolla. Se olis moi moi!